Baumedi Oy on yritys, joka hyödyntää patentoituja tuote- ja teknologiaratkaisuja varmistaakseen puhtaan sisäilman teollisuuden, yhteisöjen ja julkisen sektorin tarpeisiin. Pyrimme pysymään parhaana ilmanlaadun asiantuntijaorganisaationa Suomessa. Neuvottelemme jatkuvasti uusien kumppanien kanssa hyödyntäen ja edistäen uusia teknologioita, jotta voimme tarjota teknisesti ja taloudellisesti parhaan ratkaisun. Hengitä puhtaammin Baumedin avulla. Teknologiset ratkaisumme parantavat tilojen ilmanvaihtoa ja poistavat ilmasta hajut sekä epäpuhtaudet. Jokainen ratkaisumme on yksilöllisesti räätälöity asiakkaan tarpeisiin ja tilan erityisvaatimuksiin. Olipa kyseessä yritys, yhteisö tai teollisuus, Baumedi ottaa ilmanlaadun ongelmat kokonaisvaltaisesti hallintaan. Emme ole vain laitetoimittaja, me olemme kumppanisi puhtaamman ilman saavuttamiseksi. Kiitos, että kuuntelit. Mikäli sinulla on kysyttävää tai tarvitset lisätietoja, älä epäröi ottaa yhteyttä Baumediin. Voit soittaa numeroon 0102317190. Me olemme valmiina auttamaan sinua. Kiitos vielä kerran ajastasi ja toivottavasti kuulemme sinusta pian.